Terve! Edelliseltä Model 3 koeajovideolta kävi selville, että viiksettömyys ketuttaa. Nyt tulee tää tilanne, kun pitää... Nyt olisi niinku vaikea käyttää tätä vilkkua, en mä tiedä miten sitä pitäisi käyttää. On kyllä hankala. No, mulla on siihen muutama ratkaisu. Ensimmäinen oli ajaa parta pois, eli nyt mullakin viikset erottuu. Olisiko tällainen hevosen kenkämalli hyvä? Mä luulen, että se olisi ihan toimiva. Sitten viimeistellään seivaamalla nämä. Tuntuu varmaan. Pikku haava näköjään tuli. Alkaa olla valmista. Enää ei olla viiksettömiä. Vain uudet Teslat on viiksettömiä. Mutta toinen tulee tietenkin, kuten saatoitte arvata, niin seksibuttonien muodossa. Mä oon nyt konfiguroinut yhden näistä napeista vilkuksi. Oikean puolen vilkku syttyy. Ja miksi se on tärkeää? No siksi, että kiertoliittymistä eli liikenneympyröistä poistutaan aina oikealle. Katsotaan, mihin mä tämän napin voin laittaa sitten. Eli siinä uudessa Model 3:ssahan se ongelma, ja noissa uusissa Model S:issä ja X:issä myöskin, niin se ongelma on se, että ne vilkkunapit on tässä vasemmalla puolella, kuten on vilkkuviiksikin. Mutta ongelma tulee siinä, että kun rattia kääntää, niin vilkkunapit onkin yhtäkkiä missä sattuu. Ja sitten kun ne on esimerkiksi toisella puolella, niin ne on eri järjestyksessä. Eli se on tosi vaikeaa, kuten siitä mun Model 3 koeajosta huomasikin, niin että poistuu liikenneympyrästä niin, että käyttää vilkkua oikeaan suuntaan. No nyt jos mä laitan tämän napin tähän tai tähän, niin siinä on se sama ongelma. Eli sen paikka vaihtuu, silloin, kun mä käännän rattia. Eli tää pitäisi saada nyt jotenkin sellaiseen paikkaan, että se olisi aina, että sitä olisi helppo käyttää, plus että se olisi aina samassa paikassa, ettei tarvitse arpoa, että mitä nappia pitää painaa. Aina tulee oikealle vilkku tästä, mutta mihin sijoittaa nappi? Jokainen voi itse päättää, että mikä olisi itselle helppo paikka, mutta ajattelin, että jos se laittaa ratin keskelle, niin silloinhan se pyörii tämän akselin ympäri, eli pysyy koko ajan samassa paikassa. Niin siinä olisi esimerkiksi yksi fiksattu sijainti sille, jossa se olisi aina. Kokeillaan sitä. Alright, otetaan tuosta liima toinen puoli tuosta pois ja laitetaan se näin päin tähän. Niin. Sitten kun airbag räjähtää, niin saa seksinapin naamaan. Mut nyt mulla on tässä seksiviikset ja seksinappi viiksille. Lähdetään kokeilemaan tätä tuonne läheiselle kiertoliittymälle, että minkälaista se olisi käyttää tästä. Ja eihän siinä vielä kaikki. Mä virheellisesti sanoin siinä Tesla-ongelmavideolla, että pyyhkijät toimii nykyään autopilotilla, tai siis pyyhkijät saa pois automatiikalta myös autopilotilla. Näin ei ole. Eli siinä mielessä mulla on nämä seksibuttonit täällä ratin takana, jolla mä saan pyyhkijät pois päältä tai pyyhkijät esimerkiksi kakkoselle. Pistetään tosta nyt esimerkiksi kakkoselle noin. No, ei ole tarvetta kyllä, kun on aika kuiva toi lasi. Mutta siihen esimerkiksi, sit mulla on akun esilämmitys ja peilien sisään taittaminen tuossa napilla, että niitä mä oon käyttänyt. Se olisi pitänytkin tehdä nyt näin, kun me käännetään oikealle. Noin. Masuri joutuu käyttämään tälleen perinteisesti tässä autossa vielä tätä viikseä. Ja kohta tulee taas oikealle käännös, niin voidaan pistää se tosta päälle. Ja kyllä on helppoa, kun se pysyy tossa
koko ajan tuossa samassa paikassa, niin me tiedään aina missä se on. Ja nykyään näitä seksibuttoneita pystyy, kaikille napeille pystyy konfiguroimaan 2 toimintoa, että pitkällä painalluksella saa eri toiminnon, että jos nyt haluaisi, niin tälle napille nyt voisi sitten vaikka pitkällä painalluksella laittaa kääntymisen vasemmalle, jos jostain syystä ei haluaisi viiksejä käyttää, mutta enpä nyt ehkä näe sille syytä, mutta vois tehdä toisenkin toiminnon esimerkiksi, että pitkällä painalluksella se taittaa peilit tai laittaa penkin lämmityksen päälle tai säätää regeneratiivista jarrutusta jompaan kumpaan suuntaan, vaikka pienemmälle talvella esimerkiksi. Ja mainitaan nyt tässä vaiheessa, että mulla on tarjouskoodi tonne seksibuttonin valmistajan verkkokauppaan enautolle, enauto.com, niin sieltä saa 10% alennuksen koodilla EVMiika. Niin sinne vaan sitten kaikki vilkuttomien Teslojen omistajat hommaamaan tämmönen ratkaisu itselle. Mä mietin kanssa, että yksi vaihtoehtohan olisi kans 3D-tulostaa semmonen joku feikki viiksi tohon, mihin sen napin laittaa. No niin, nyt lähestytään kiertoliittymästä poistumista, niin tostahan se meni ihan näppärästi päälle. Ei tarvii arpoa missä se on. Eli tällaisen viiksiratkaisun, tällaisen viiksiratkaisun mä nyt tarjoan teille. Mitä sä ootte mieltä? Onko tää Model 3 myynnin pelastus? Lähtee myymään kuin kolapullo, kun lyö vaan seksibuttonin tuohon ratin keskelle, niin kiertoliittymistäkin voi poistua ilman, että joutuu arpomaan sen vilkkunapin sijaintia. Aina nyt mä taas laitoin tosta, pistetään tosta nyt, kun on kerran tällainen ominaisuus itse tähän väsätty. Mitä oot mieltä mun viiksistä? Pitäisikö mun niinku viiksettömien Tesla-kuskien tueksi säilyttää nämä viikset vai ajanko pois? Vaimo ei ollut kauhean innostunut näistä seksiviiksistä. Vai palataanko vanhaan partatyyliin? Sitten tulee taas käännös oikealle. Ei tää nyt niin vaikeeta ole. Aina tietää mistä se löytyy. Täytyy itse asiassa sanoa, että tää on... Mä sanoisin, että tää oli ehkä tälleen puolihumoristinen video, mitä mä ajattelin, mutta ei tää nyt itse asiassa ihan susisurkea tapa ole, että ehdottomasti. Niistä on 10 kertaa parempi kuin se, että mun pitää arpoa, että missä kohdassa ne vilkkunapit on ja missä järjestyksessä ne on, niin tää on siis ihan oikeasti toimivampi ratkaisu. Jos mä joskus ostan tommosen uuden Teslan, missä ei ole viiksiä, niin näin mä teen. Tosin mä veikkaan, että mun lisäksi myös enauto on kehittämässä noita seksyviiksiä, että ne ei jää pelkästään tälleen kuskien yksinomaisuudeksi nuo viikset. Että en tiedä sitten miten ne saada kiinnitettyä sinne sillä tavalla, että ei niitä nyt ainakaan kaksipuoleisella teipillä saa, ellei se ole joku panta tosta ihan ympäri. Niin se varmaan täytyy tehdä. Alright, ja mulla on itse asiassa toiseenkin verkkokauppaan, mistä saa Tesla-tarvikkeita, niin tollanen alennuskoodi. Se on semmonen kuin tlyard.com. Pistän sen tohon videon kuvaukseen kanssa sen linkin. Ja sieltäkin saa nyt marraskuun aikana Black Friday-tarjouksena koodilla EVMiika niin 30% alennuksen Tesla-tarvikkeista. Sieltä löytyy esimerkiksi avainsormus, eli ei tarvitse sitä korttia kantaa mukana, se avain kulkisi aina sormessa mukana, että sitä voisi vaan painaa tuohon. Eli siinä on kuulemma, ne on ottanut ihan noista Teslan alkuperäiskorteista ne NFC-tagit siihen ja laittanut sormuksen muotoon. Ja paljon muuta kaiken näköistä Tesla-tarviketta. Kiitos jos käytät koodeja ja me nähdään seuraavalla videolla. Moi!